No niin, tervepä taas. Mutta olisi äsken tullut yksi Kielimies-video, mutta netti vittu katkes, niin tää ei kerran nuppaa tubeen. Siis joo, se video crashas, se ei mennyt tubeen. Täällä nyt kaveri keulii tossa pihalla. Olen itsekin pihalla. Mutta älkää ihmetelkö meidän ääniä. Saattaa kuulostaa kauheita. Mutta kun äsken... Tänään tulee vielä pari videoa. Mutta vittu! Mitä vittua sä nyt teet? Fuck you, EA, motherfuckers! Siis joo, käykää laittaa kommentteja tonne alas. Tykätkää videosta, jos tykkäsitte. Tilatkaa mun kanavaa, jos joo, ei oo yhtään tilaa. 10 tilaa, Spessuan syödään. 2 Brain Blasteria. Mä toivoin, että te tilaatte tän kanavan. Kuvataan paskalla tietokoneella. Mutta ei siitä sen kummallisempaa. Me nähdään sitten ensi videossa. Moikka moi!